Tänä tiistaina jatketaan, mitkä ovat ostaja pidä asuntosijoittajan pahimmat virheet kysymykseen vastaamista. Vuorossa osa neljä, sijoitusasunnosta liikaa maksaminen. Joka tiistai vastauksia asuntosijoittajia ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Aikaisemmilla videoilla on käyty jo kolme virhettä läpi. Sijoitusasunnon ostaminen mikromarkkinalta, jonka ansantalogiikka ei ymmärrä. Remonttikustannusten aliarviointi ja huonosti hallinnoituun taloyhtiön sijoittaminen. Tänään jatketaan neljännellä virheellä, joka on, että siitä sijoitusasunnosta maksetaan liikaa. Ne, jotka on sen vanhan säännön, että sijoitusasunnon tuotto tehdään ostaa Ostaessa on varmaan loputtomiin kyllästynyt siihen, mutta aina tulee uusia katsojia kanaville ja aina välillä pitää kerrata näitä samoja oppeja, koska toisille konkareille ne on jo takaraivoon jauhautunut, mutta toiset kuulee niitä ensimmäistä tai toista tai kolmatta kertaa ja aika monelle tämmöinen kertaus on opintojen äiti. Tässä nyt käännetään se kolikko toistepäin, eli sen sijoitusasunnon kannattavuuden voi tuhota hyvin pitkäksi aikaa maksamalla siitä liikaa. Asuntosalkurakentaja.fi tarjoaa sekä valmiiksi vuokrattuja sijoitusasuntoja alle markkinahintojen että uudiskoiden asuntoja alennushinnoin. Käy liittymässä asuntosalkurakentaja.fi-sivustolla sisäpiiriin ja saat tiedot uusista kohteista suoraan sähköpostiisi. Sivustolla löytyy runsaasti tietoa myös asuntosijoittamisesta. Flippaajat eli osta, remontoi, myy strategiaa soveltavat peruttaa remontoidun asunnon markkinahinnasta taaksepäin, vähentäen siitä varainsiitoveron ja tarvittavan remontin kustannukset, korkoineen myynnin kustannukset, riskin ja voiton. Ja tämä Miinuslasku kertoo heille maksimihinnan, minkä siitä asunnosta voi maksaa. Sitten kun lähdetään tarjoamaan, niin lähdetään tietysti alhaisemmasta summasta liikkeelle. Vaikka ostaja pidä, asuntosijoittaja ei remontoikaan sitä ostamaansa sijoitusasuntoa samalla ajattelumallilla, että hän myy sen muutaman viikon tai muutaman kuukauden päästä remontin valmistumisesta omistusasukkaalle niin siitä huolimatta näistä flippaajien ajattelumalleista kannattaa myös ostaa ja pidä asuntosijoittajan ottaa mallia. Mikäli ostaa tällaisia pommi- tai peruskuntoisia asuntoja, osta ja pidä strategian toteuttamiseen, eli pistää niitä vuokralle ja aikoo niitä pitää pitkään, niin silloin tämä velattoman kauppahinnan plus sen remontin vaatiman kustannuksen summa ei saisi missään tapauksessa ylittää vastaavaa jo remontoidun asunnon markkinahintaa. Mitä enemmän tämä summa alittaa sen vastaavan asunnon remontoidun, vastaavan remontoidun asunnon markkinahinnan, niin sitä enemmän tämä ostaja, pidä, asuntosijoittaja pystyy toteuttamaan sitä kulunutta mantraa, eli sijoitus Asuntosijoituksen tuotta tehdään ostettaessa. Tällainen liikaa maksaminen kostautuu viimeistään siinä vaiheessa, kun ollaan hakemassa sille remontoidulle sijoitusasunnolle pankin käyttämää välittäjää tai pankin hyväksyvää välittäjää käyttäen, joka tulee määrittelemään sen markkina-arvoa, jonka pohjalta vakuusarvo sitten määrittää. Sen sijaan, että tässä jälleenrahoituskierroksella asuntosijoittaja saisi ihan minimissään siihen remonttiinsa käyttämät omat pääomansa takaisin jälleenrahoituksen kautta, niin valkeneekin, että hän on maksanut ylihintaa siitä asunnosta ja vapaata vakuusarvoa ei olekaan sillä tavalla, että niitä rahoja tulisi sieltä takaisin ja hän joutuu menemään Excelinsä ääreen ja pistämään miinusmerkkistä lukua sinne omaan nettovarallisuuden kasvun seurantataulukkoon. Eli jos nyt tämä, mitä äsken sanoin, niin kuulostaa ihan heprealta, niin kannattaa käydä katsomassa videoita tai lukemassa blogeja, joissa puhutaan strategiasta tai lumipalloefektistä tai selitetään, mitä tarkoittaa osta, vuokraa, remontoi, jälleenrahoita toista ajattelumallin toteuttaminen, osta ja pidä asuntosijoittamisessa. No minkälaisissa tilanteissa käy sitten niin, että tulee maksaneeksi siitä sijoitusasunnosta liikaa? No ensinnäkin on tällainen yleinen virhe suomalaisissa vanhoissa kerrostaloasunnoissa, melkein millä asuntomarkkinoilla tahansa, että näistä peruskuntoisista asunnoista pyydetään yksinkertaisesti liikaa ja niistä moni menee ja maksaa yksinkertaisesti liikaa. Eli kun haetaan sen peruskuntoisen asunnon markkinahintaa, niin käydään sieltä välittäjien vertailukauppatiedoista hakemassa se hinta ja sieltä löytyy sellainen hinta, että siihen kun lisätään sen asunnon remontin kustannukset, niin yhteissumma on korkeampi kuin vastaavan remontoidun asunnon markkinahinta. Eli tähän syypäinä on pääasiassa kaikki ne, jotka asuntoja ostaa, niin he maksaa näistä peruskuntaisista asunnoista liikaa, eli tulee semmoinen toistuva hinnatteluvirhe, että ei huomioida sitä remontin kokonaiskustannusta, vaan ajatellaan, että nyt päästään ostamaan tästä asunto, tämä on nyt pakko saada, Oma ensimmäinen koti tai tarvitaan se oma koti ja tämä on nyt tästä tarjolla ja äkkiä pitää saada kaupat aikaiseksi. Ja sitten vaan huomaamatta maksetaan siitä liikaa. Jossain vaiheessa tulee ne remontit tehtyä ja sitten pikkuhiljaa se muistikuva dilutoituu ja siinä hetkellä kun se asunto menee myyntiin, niin katsotaan vaan sitä, että paljonko saatiin markkinahinnan arvon nousun myötä voittoja kerrotaan sitä tarinaa eteenpäin. Yksittäisiä tilanteita, missä se ylihintaa, ylihinnan maksaminen voi toteutua helposti, niin ensimmäinen on tällainen tarjouskauppatilanne. Tarjouskauppatilanteessa käy helposti, jos ei ole vahvaa mielenlujuutta ja selkeää sijoituspolitiikkaa, sijoituskriteeriä siitä, että ennen kuin lähdetään tarjouskauppaan, niin ollaan käyty kalkyylit läpi ja lyöty sininen leima ja allekirjoitettu itsensä kanssa sopimus, että tätä hintaa ei missään tapauksessa tule ylittämään. Eli kun huomataan, että ollaan siinä tarjouskaupassa mukana ja ollaan melkein maalissa, niin on jo käyty sitä ajatusleikkiä, että miten lähdetään sitä asuntoa pintareemontoimaan ja vuokraamaan ja koska otetaan valokuvia ja milloin kerrotaan kavereille ja mihin mennään syömään, kun juhlitaan sitä kauppaa. Sitten tulee toinen tarjoamaan ja lyö tonnin päälle ja siinä lähdetään sitten lyömään muutamaa tonnia vuorotellen siihen hintaan päälle ja yhtäkkiä unohtuukin kaikki ne alkuperäiset kalkkyylit ja tullaan maksaneeksi siitä asunnosta liikaa, kun tuntuu, että koko elämä murenee, jos tästä asunnosta ei nyt just saada sitä kauppaa ja sen jälkeen ei enää ole toista vastaavaa sijoitusasuntoa tarjoa. Tämä sama tarina toteutuu vielä useammin silloin, kun ollaan omistusasuntoa ostamassa, eikä tehdä tällaisia perusteellisia markkinahinta-arvioselvityksiä. Toinen tilanne, missä tullaan maksaneeksi liikaa, niin on, että kun on jo päästy pitemmälle näissä tarjousneuvotteluissa ja ollaan tässä myyjän ja ostajan välisessä vastatarjous, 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 vastatarjous eli haetaan sitä perinteistä puoliväliä, mihin oletetaan, että aina pitää jokaisessa neuvottelussa tulla vastaan, että sit se on hyvä kaupan teko. Kun tässä tarjousten ja vastatarjousten heittelyssä halutaan päästä maaliin, niin silloin joudutaan viilaamaan niitä alkuperäisiä laskentaparametreja. Ja jos se viilaus tapahtuu ilman, että sille viilaamiselle on minkäänlaista faktaperustetta, niin silloin käy helposti se, että tullaan vaan maksaneeksi liikaa, kun lähdetään lipsumaan niistä alkuperäisistä kalkyylioletuksista. Kolmas tilanne, missä tällainen ylihinnan maksaminen syntyy, mikä tavallaan liittyy tähän kakkoskohtaan, mutta erityisesti kun lähdetään mahdollisesti jo siinä tarjouksen tekovaiheessa siihen tarjottavaan hintaan huomioimaan tulevaisuuden markkina-arvojen ja tulevaisuuden markkinavuokrien nousuja mukaan. Eli ikään kuin lähdetään spekuloimaan jo siinä tarjouksen tekovaiheessa, siinä omassa kalkkyylissä, jotta päästään nostamaan sitä tarjousta, niin spekuloidaan sitä, että vaikka tämä just nyt näyttääkin huonolta, tämä sijoitusasuntokauppa tunnuslukujen perusteella, niin kun se markkina-arvo tästä nousee kolmen vuoden aikana kaksi pinnaa vuodessa ja vuokrat nousee siinä kolme pinnaa vuodessa, niin jopahan rupeaa näyttämään hyvältä diililtä. Ja tätä virhettä voi pahentaa vielä sillä tavalla, että kun lähtee tätä spekulointia tulevaisuuteen tekemään, niin unohtaa kokonaan spekuloida niillä korkojen nousuilla ja lainaehtojen kiristymisellä ja hoitovastikkeiden nousulla ja remonttikustannusten nousulla. Eli spekuloidaan vaan niillä sellaisilla positiivisilla asioilla ja jätetään näille kaikille kustannuserille ne noususpekuloinnit samanaikaisesti tekemättä. Tällä tavalla saadaan vielä korostettua sitä ylihinnan maksuriskiä. Neljäs tilanne, missä tällainen ylihinnan maksaminen voi syntyä, on, että säästetään siinä markkina-analyysi työvaiheessa, eli ei tehdä sitä Perustyötä, jolla määritellään, että mikä just sen mikromarkkinan, sen postinumeroalueen, sen korttelin, sen taloyhtiön, peruskuntoisen, kaksion tai yksien tai kolmion markkina-arvo olisi. Ja tietysti tätä säästämis, työn säästämisajatusta voi jatkaa myös sinne, että säästetään pikkusen siinä kiinteistön välittäjän arviointipalveluun käyttöpalkkiossa. Eli ajatellaan, että nyt tässä kun ollaan tekemässä 50 tai 70 tai 100 000 euron asuntosijoituskauppaa, niin mikäli se välittäjä ei suostu antaa sitä sähköpostiarvioon ihan asiakaspalveluhenkisesti ilmaiseksi, vaan pyytää siitä vaikka 100 euroa, niin todetaan, että tässähän on yhtä massiivinen säästöpotentiaali kuin Suomen vuokranantajien jäsenmaksun maksamatta jättämisessä ja päätetään, että tämä on hyvä ajatus, että ei käytetä tätä maksullista paikallista välittäjää, kun arvioidaan, että mikä on tällaisen vastaavan asunnon käypä markkinahintataso. Eli säästetään ihan väärässä paikassa. Ja viides tilanne, missä saadaan näitä liikaa maksamisvirheitä tehtyä, niin on, että tehdään tätä vertailutyötä, mutta vertaillaan avokaadoja ja omenoita keskenään. Eli otin tämän nyt avokaadon appelsiinien sijaan, koska mulla on sellainen käsitys, että ei ole sellaista tarjouskampanjaa olemassa kaupassa, jossa avokaadot olisi paljon halvempia kuin omenat, eli avokaadot on aina paljon kalliimpia, niin ihan samalla tavalla näitä liikaa maksamisvirheitä syntyy, kun ei huomata sitä, että verrataan näitä täysin remontointuja asuntoja näihin peruskuntaisiin remontoimattomiin asuntoihin. Ja kuvitellaan, että se remontoidun asunnon markkinahinta, kun siitä tehdään kaupat 5000 euroa halvemmalla, niin tehdäänkin hyvät kaupat ja unohdetaan, että sen remontin kustannus oli se 15 000 euroa. Eli maksettiin se 10 000 euroa vähintään ylihintaa siitä sijoitusasunnosta. Ja vielä kuudes esimerkki, missä voi päästä syntymään tällainen tilanne, että maksetaan liikaa, niin mennään tällaiseen kokeneen konkarin asettamaan ansaan. Eli siellä kokenut konkari kokeilee, että josko nyt joku tästä 100 000 euron markkina-arvoisesta asunnosta niin lähtisi tekemään tarjousta, jos hän pistää sinne hintapyynnöksi 110 000 euroa. Ja sitten hän ehkä löytää sieltä jonkun, joka laiminlyö kaikenlaisen markkinahinta, analyysi, työn ja jättää käyttämättä paikalliset asiantuntijat ja luulee tekevänsä hyvän diilin ja olevansa kova neuvottelija, kun saa sen asuntosijoituskaupan tehtyä sillä 105 000 eurolla, eli maksaa vain 5000 euroa yli sen markkinahinnan. Nyt ei kannata siellä kotiruutujen äärellä olla hirveän masentunut näistä asioista. Eli jokainen meistä on joskus ostanut ensimmäisen sijoitusasunnon riippumatta siitä, oliko niitä salkussa sitten 10 vai 100 vai 1000 kappaletta. Ja niitä samanlaisia virheitä on siinä alussa tullut tehtyä ja innoissaan tulee välillä maksettua liikaa. Siihen ei elämä välttämättä lopu, mutta tänä päivänä on käytössä paljon erilaisia työkaluja ja välineitä ja myös erilaisia toisten antamia oppeja. Eli niiden hyödyntäminen on paljon kannattavampaa, kun voi niitä virheitä vähän enemmän välttää siellä oman asuntosijoitusuran alkupäässä ennen kuin sitä kokemusta löytyy. Eli kun teet sitä asuntosijoitustarjousta, niin pikkusen pitää tuntua pahalta, kun sen tarjouksen lähettää menemään, niin Silloin ollaan suuruusluokkaa oikeasti oikealla tavalla liikkeellä, vaikka oltaisikin ihan siellä aloittelija päässä. Kyllä se sieltä sitten se hinta nousee, jos on ihan pieleen tarjottu tai tietää, että kun välittäjästä ei edes kuulu vastausviestiä, että nyt tuli tarjottua vähän, vähän niin kuin liian paljon alakanttiin, kun ei lähdetä edes vastatarjousta tekemään sieltä päästä, mutta parempi aloittaa niin päin vähän varovaisemmalla pohjalla kuin että lähtee ostamaan sitä sijoitusasuntoa ylihintaa maksaen. Viikon päästä jatketaan. Morjesta!